Kalle Asikainen, olet kolmen ajetun pätkän jälkeen A-junioreiden johdossa. Mistäs moinen johtuu? No mä kääntäisin tän sillä, että jostakin johtuu se, että ei ole oltu edellisissä kisoissa. Edellisellä oltiin Urjalassa luokka kolmonen ja tuomittaisella vaihekepillä ajeltiin ja ongelmia on ollut vähän joka paikassa. Nyt ei ole muuta kuin vähän kolmella. Nyt on niin kuin näin hyvin nämä asiat. Kuinka paljon tässä on aikaa vielä ennen lähtöä? No ei ole, imusarja tiiviste tuntuu vuotava joka puolelle, että lämmöt äsken nousi tossa. Ja pikkusen niin kuin bensakin haisit. Joo, bensaakin vuosi tuolta. Mutta mitään teknistä ongelmaa ei ole. Ei, kaikki toimii loistavasti. No, hieno tämmöinen positiivinen ajattelu. Että... Kyllä, sen kun antaa mennä vaan. Kuinkas kolme seuraavaa pätkää nyt sitten vielä vedetään? No kyllä taktiikka pyritään pitämään samana, että jos kaikki nesteet pysyy siellä missä pitääkin, niin varmaan vedetään kovaa. Minkälaiset nuo tiet on ollut tähän mennessä? Erittäin mainiot. Mä tykkään näistä isoista teistä, aina on sanonut, että saa mennä niin kuin kovaa, niin pienellä karvalla ei niinkään tahokkereita. Onko varaa nyt vielä kiristää sitä? No ei ole pakko myöntää, että on vähän tullut muutamia tappeja tuolla ja ihan täysillä ollaan.